Jees, vauhtia hei nyt, jees. Oi. Sitä saa nyt, sitä saavat, tätä siimaa. Sitä saa nyt, sitä saavat, tätä siimaa. Miten se vippi on? On vippiä. Nyt lähdetään Rillasaan. Eli jees. Otas mut alas täältä. Näin. Meillä on kuule vippikorttia, on postikorttia, on jääkiekokorttia, kaiken näköistä. Mennään vähän katteleen. Näet sä mitä? Heikolta näyttää jo premium vippi. Lähdetään kattelemaan vähän paremmille mestoille. Eli jees. Vippipaikat. Tarjoilija, herkkosieniä ja simaa. Jees. Jani Matti, ei ollut. Osieri, jees.